Festarille ja kevätkuumimmat bileet on käynnissä. Miltä vaikuttaa? Ihan loistavalta. Kuumalta. Hiki on ja porukka on paljon. Hyviä artisteja on luvassa. Kenestä pidät eniten? Tietysti aina, koska Marikohan oli silloin meidän uudessa kuvauksessa, joskus se näytteli meille, niin vaan aina ollut silleen, että hyvät vaan! Sä näyttelit Saattoreissa, vieläkö sä aiot jatkaa kauan siellä? No mulla on sopimus tehty jatkosta, että katsotaan. Se me haluttiinkin tietää. Ehdit sä itse kuuntelet paljon radiota? Mä kuuntelen kyllä radiota, mutta mä kuuntelen joko radiosiipiä tai sitten klassikkoa.